Ja taas ollaan mun käsittääkseni suorassa lähetyksessä. Vai sainkohan mä nyt ihan oikeita tietoa korviini? Mutta nyt meillä olisi aikaa vielä lyhyelle loppuyhteenvedolle. Eli jos ei Jukalla ole mitään sitä vastaan, niin mä muutamalla sanalla vielä evästäisin teitä kaikkia ystäviä ennen kuin katsomme tämän palaverin päättyneeksi. Lyhyestä virsi kaunis, eli pidemmittä puhetta mä en malta olla toivottamatta tervetulleeksi mukaan mahtavaan menoon ja meininkiin meidän uusia mafialaisaan, jotka tietysti huulipyöreänä pällistelee pari päivää, että missä mennään, mikä maa ja mikä valuutta. Mut mä voin vannoa ja vakuuttaa vaikka sormi perseessä, että me kaikki tuetaan teitä teidän uralla, vaikka välillä olisi vatsa kuralla. Otakaa ne tehtävät vastaan haasteena ja suurena seikkailuna, sillä siitähän tässä on kuitenkin loppujen lopuksi kyse. Vai onks Jukalla jotain lisättävää? Mun omasta puolesta mä toivotan kaikille oikein huisin hulppeita painumeininkiä, kunhan aamulla taas ollaan tikkana tekemässä, jos mahdollista, vielä entistäkin parempaa ohjelmaa. Pidetään huoli toisistamme ja siitä, että me mafialaiset pudotaan aina kuin kissat tassuillemme. Ihan niin kuin mä silloin jo alkuvuodesta preferoin ja lanseerasin osalle teistä sen hienon käsitteen kissan vuosi, the year of the cat. Kun yhdessä vietettiin ikimuistoista vetäytymistilaisuutta siellä Korpilammella. Vai oltiinko me sielläkin Jukan kanssa kaksistaan? Mä vielä selventäisin sitä mun omaa näkemystäni näistä hyvän johtajan ominaisuuksista. Eli hyvä johtaja käyttää keppiä ja porkkanaa. Ja jos on pakko valita, niin mä valitsen kyllä kepin. Mut hei, tää ei todellakaan tarkoita, että mä olisin tosikko. Tai etteikö me Jackin kanssa oltais oikeudenmukaisia ja huumorintajuisia heepoja. Mä itse ainakin koen olevani nuori mieleltäni ja myös mielelläni, eli young at heart. Mut nyt kaikki kipin kapin siivoamaan tai pannaan ne työvuorolistat kokonaan uusiksi.